Moikka kaikille! Se olisi Tuuli, Prinsessa MSPL täällä taas. Ja nyt mä kuvaan teeman arvosteluvideo. Ja mä tiedän tästä teeman arvostelusta sen verran. Olen nähnyt vaatteita, kun liittyy tähän jotain asuitelleni, että tää on Barbie-teema. Mut mennään eikä katsoa animaatioita. Ja ihan vaan tästä battlen. Tai siis, no, niin paljon Barbie liittyviä juttuja. Esim. Toi Doll Life fontti on ihan melkein sama kuin mitä Barbissa on, niin tää on ihan kiva. Niin. Ihan okei. Okay. Mä en tykkää tosta puudelista. Ei kiitos. Ja tää on ihan ok. Sitten mennään tavaroihin. Siinä tää Doll Life TM. Että joo. Ai niin, mä oon henkisen, että sen saa tonne uusi luuri. Ihan, tää on vanha. Tästä mä en tiedä, ja tää kimallus häiritsee. Ei mikään koira kimalla. Paitsi jos oot koetossa päällä niinku kimalle klitteriä, mutta jos oot, niin sä oot kyllä huono eläinten kaa, ei pahalla. Sitten vaatteet, mä en näitäkin jo nähdä. Tää on ihan kiva. What is this? Saako jotain ton alle laitettua? Ei saa, eli se on vaan tälleen, okei. Okay. Ja toi on sit takki, joo. En tykkää tosta. Tää on ihan okei. Okay. Sitten... Tämä ei ole okei. Okay. Miksi MSP, miksi? Ihan kiva. Ja nyt mä oon taas järkyttynyt. Ihan ok. En kyllä pitäis, mut tää tukka on. Siis silleen, jos tossa sitä kampaustaa, toi vois olla kiva, mut ei toi muuten nyt. Okei. Okay. Tää on kiva. Mä en tykkää tosta. Toi on ihan ok. Nää. Sitten tulee tää. Tää teema on vaan yksi sopettumis. Mä luulen, että keksii vähän niinku jotain. Miten se nyt sanois? Jotain monimuotoisempaa kuin se, että Barbie-teemassa tungetaan vaan pinkkiä ja leopardikuvioita ja tollaista, niin. Mutta hei, nyt me voidaan mennä katsomaan poikienkin vaatteita, koska mulla on poikatyyppi, hehe. Okei, okay, mä en oo ikinä siis kertonut, että mulla on poikatyyppi. Sen nimi on kurssikipu, jolla on keksinyt parempaa nimiä, mutta mennään katsomaan poikienkin vaatteet. Okei. Okay. Ihan kiva. Tää tuo mieleen vähän Draco Malfoyn Harry Potterista. Mä en tiedä, tää on ihan jees. Tää on vanha, sen mä tiedän. Ihan... ylikallis tulee huppari. Tota noin, ei. Ihan... Tää on toi... Babe. Tämä ei kyllä liity tohon Barbie, vaan tää on plätsikuttu MSP, jos et niinku nukkeja erota toisistaan. Ja that's it. That's it.
Oi että. Mä oon niin pettynyt tähän. No eipä tässä muuta. Näihin pettymyksen tunnelmiin onkin hyvä lopettaa. Moikka!